No tervepä terve taas kaikille. Long time no see, eilen viimeksi. Mutta täällä on Hot Nut Challenge. Just huomasin vaan, että tuollahan lukee, että tää haaste on 4 ihmiselle. Että mä luultavasti lasken itteni nyt 4. Mä vaan syön kaikki. Jotenkin se oli se viime, kun täältä oli se Hot Chip Challenge, että kun se ei tuntunut niinku missään, että vedetään nyt kaikki tästä kerralla. Jos nyt on johonkin tästä. Katsotaas mitäs täältä laatikosta nyt löytyy meille. Jos tää jotenkin saa auki tästä. Ai, revitään kunnolla. Siellä oli varmaan pähkinöitä ja jotain lappusia. Katsotaan mitä niissä lukee oikein. Tyhjä laatikko. Joku tippui jonnekin tänne ja täällä on 4 tarrat. Ja 4 lisää tarroja. Ja ohjeet. Kokoa 2-4 ystävää yhteen, jotka haluavat haastetta. Mutta kun ei ole 2-4 ystävää, niin ja aloita 1-5 menee noita pähkinöitä. Kaikessa yksinkertaisuudessaan näin. Ja. Löytyyköhän jostain jotain saksia sitten? Tää näyttäisi olevan aika mukavan tiukassa. Voi. Hammastikku. Ehkä se toimii. Noin tosta vai. Kato. No he lähti. Hammastikulla. Joo, elikkä täällä on tämmönen boksina level 1-5. 4 pähkinää kaikissa. Mutta tässä ei kyllä tainnut tulla kumihanskoja mukana, vaikka suolaboksissa tuli. Olisi kyllä saanut olla 4 kumihanskaa, mutta nehän on nössöille ne. Kaltaas nyt sitten. Ottaa varovasti, ettei kaikki lentele täältä. Noniin, siinä on pähkinä. Otetaan pieni huikka juomaa tosta. Ja olisiko taas tässä joku. Katsotaan nyt vielä säännöistä. Lukiksi aikaa, että ei saa syödä eikä juoda. Ei lue mitään, mutta teistä on siis jo 15 sekuntia sen viimeisen jälkeen. Kun on näin kankea kuin edustuslaidan pakoputki, niin minä en tanssi. No, mutta mä syön nää kaikki 4 tästä ja
Aika perus chilipähkinöitä. Ehkä vähän pikkusen tulisempia. Mutta eipä juurikaan tunnu. Annetaan itselle sitten täällä tarra tohon. Level 1 completed. Joo. Kai tässä nyt jonkin verran pitää odottaa, mutta mä oon niin hullu, että mä kyllä vedän tästä suoraan level 2. Pikkasen oli eri makuinen. Mutta ei minkäännäköistä suutuntumaa. Ja ehkä tuossa level 1 oli vielä enemmän kurkkutuntumaa. Mutta kyllähän näistä nyt huomaa, että chilille kuitenkin maistuu. Annetaan mennä sitten level 3. Kyllähän tuossa nyt pieni polttelu alkaa tuntua, kun kasvaa ja kasvaa nämä polttelut, joka level 3. Se on siinä. Ei nyt mikään paha semmoinen kiva polttelu. Mennään suoraan 4. Nenä alkaa vähän vuotaa tässä. Tässä sentään joltain tuntuu. Onhan se pikkupolttelu. Ei mikään järkyttävää. Ei mahtuuko toi ihan 5 leveliä. No, ei siinä auta kun vikaan leveliin mennä. Hyvin rouskuvia kyllä on. Ja on kyllä kiva polte, mutta tulee itse syötyä niin paljon kaiken näköistä tulista, että ei tähän nyt kuole sentään. Ja jos olisi syönyt 1 pähkinän kerrallaan, niin ei varmaan olisi tuntunut missään. Mutta jos tehdään tässä pieni victory dance.
Joo. Semmonen haaste tällä kertaa. Oli kyllä pahempi kuin se sipsihaaste, että kyllä nyt oikeesti vähän polttelee. Alkaa kohta kyyneltä pukkaamaan. Musta suosittelen, että jos käytte normaalista, niin ostatte tommosen, vaikka maksaa joku 6 €, ettei nyt paha, jos haluaa vaikka sille 4 hengelle tekemistä. Joo, mutta se oli semmonen tällä kertaa taas ja se on murtonkin.